Mitä? Kerro sinä minulle. Kerro sinä. Kerro. Mitä kertoo sinulle aina? Sinun pitäisi kertoa. Kuinka monta numeroa siinä on? 204. 204. Onko se? Kyllä. Kerro. 204. Oksi 2 3. 3. Kerro minulle. Kuinka monta numeroa siinä on? 24. 1 2 2. Olet väärässä. 1 2 3. Kuinka monta lukua 204? Onko se? 1 2 3 4. 4. Olet taas väärässä. 200. 400. 1 2 3 4 5 6 99 200. 200. 200 numeroa. Ja 400. 1 2 3 4. 4 numeroa. 204. 204 numeroa.